Kilpailussa mukana Ramirent. Kotikatsomon eväät tarjoaa Kotipizza. Kakkoskierros jatkuu täällä Prodigy Pro Tourin Tampereen osakilpailussa. Juuri saatiin etuysin purkkiin. Nyt siirrytäänkin takaysin pari. Kyllä, ammattilaiset kiertää edelleen. Kutkuttavaa. Meillä on 3-2 sijalla ja ensimmäinen pikku kaulalla. Einari Vuorinen äänessä. Ja myöskin Hakulisen Mikko täällä. Meidän sanoi äänessänne, mutta se ei pidä paikkaansa. Ja nyt voi laittaa silmät ja korvat kiinni. Ne, ketkä ei halua nähdä top 10, mikä tulee kohta ruutuun. Mutta tässä näen tämän meidän ryhmän tuloksia. Lauri siellä tosiaan -10, Teppo -6, Oskari -6 ja Nestori +1. Ja kokonaistuloksilla Joonas Aalto on kivunnut kanssa tuon -6 tulokseen. Tiukkaa on ja nyt onkin luvassa se vaikeampi osa tästä radasta. Vaikeahan tämä rata on kokonaisuudessaan, mutta tämä takaysi on kyllä todella haasteellinen. Sen aloittaa väylä 10, par 4, 199 metriä. Koivukujaa pitkin täytyisi alkuun tulla johonkin näihin haminoille ja siitä sitten jatkoheittoa sijoitella tänne korille, mikä on tämmöisessä pienessä pussissa täällä. OB:ta kulkee vähän kummallakin puolella. Tämä maailman leveimpiä heittoa ei voi tähänkään lähteä painamaan. Ihan hyvä. Oskarilla kun lapaa riittää, niin tullaan yli kaiken ja hiukan sivuun jää. Siinä tekemistä vielä riittää. Riittää pöydiin ainakin. Aika piukasta välistä näytti menevän sepoheitto. Eikä tainnut. Tuliko pelille sieltä syvällä ollaan. Joo, nyt ollaan siellä koivikossa aika itsessään, että sieltä onkin mielenkiintoista nähdä, että mitä sieltä tapahtuu. Katsotaan, saako sieltä edes minkäännäköistä sijoitusheittoa pelattua vai joutuuko vaan puttailemaan väylälle. Nyt näyttäisi Laurilla tulevan todella hyvin. Vähän sekin sinne oikeaan laitaan puskee. Nestori siinä lähti Undertakeria heittämään. Se oli kyllä ihan hyvä heitto. Kolisee valitettavasti puihin. Kävin tosiaan vähän Nestorin PDGA-sivua tutkiskelemassa. Tossa näytti siellä, että Nestori olisi pelannut vaan 6 kisaa vasta ja ottanut kuitenkin 2 voittoa. Nestorinkin on näitä uusia tulokkaita ilmeisemmin. Siinä on ihan hyvä prosenttia silti. No on, siinä on prosentti kohdalla. Kyllä, ihan kelpo untuvikko voisi sanoa. Joo. Toisin kuin meikäläinen. Siis tarkoitan vaan, että ei yhtään kisaa takana. Muuten ihan kelpo kaveri. Väittää, että pyörähtikö OB:lle? Kyllä. No niin, nyt ollaan täällä koivumetsässä. Oli siinä vähän enemmän tilaa, mitä tuolta näytti. Näytti, että ei sieltä se tosi hyvä heiton saa, mutta ei isompaa ei ollut kyllä säässä lähteä sieltä hakemaan. Hyville jatkopaikoille siitä pystyy kämmentä korille nakkelemaan. Oskari on kans kova kyllä kämmen heittää, että nyt tullaan pitkälle. Katselin tuossa, tullaanko liian pitkälle, mutta ei. Ei. Todellakaan. Tarkkaa vielä peliä. Jää jonkun verran puttaamista, mutta ihan äärimmäisen hyvä suorite. Laurillakin ikävä kulma täällä. Taas joutuu perään juokseen katsoa, että mihin tulee. Kit tulee kuitenkin hyvin. Siinä on suora esteetön linja lähtee
puttia mukia kohti liidättelemään. Ja hieno lähäri Nestorilta. Vaikka se heitto sinne OB:lle tuossa lipsahti. Ja lähti liian aikaisin liitelemään Sepon kiekkoja. Tässä nähdäänkin lopputulos. Lopputulos ikävä. Antaa vähän haastetta Sepolle tää kymppiväylä selkeästi. Joo, tossa Seponkin statseja eilen illalla vähän tutkiskeliin. Seppo ei heittänyt yhtään OB:ta viime kierroksella. Ja väyläosumat oli 65%. Ykkösrinkiin 44, kakkosrinkiin 61%. Scramble Sepolla oli 100. Ja putteja laitettiin sisään ykkösringistä 77% ja 0% kakkosringistä. Aino mikä särähti vähän korvaan. Ah, oh my, mikä ei, oli niin lähellä taas Oscarin birdi sieltä. Kyllä. Mitä Scramble? Osaatko sä kertoa mulle? Scramble on, että jos sä nyt oot tuolla esimerkiksi metsän keskellä, että miten sä sieltä pääset pelailee niin sanotusti väylälle, selviydyt sieltä. Miten nyt scramblen sitten suomen? No mutta siis mä ymmärsin tämän jo, että sillä meirat on tätä, että jos sä oot tuolla metsikössä, että pääseks sä sieltä etenemään. Joo. Niin, okay. Joo, en mä sille sanalle välttämättä tarvi suomen. Sen enempää. Tää helposti tuskaa, niin sieltä tuli valitettava tuplapoki, joo, Sepolle ja Laurille ja Oskarille paarit ja sama tuplapoki myös Nestorille. Väylä 11, par 3, 118 metriä. Kuulemma se frisbeegolfin helpoin heitto heitetään tähän, eli tiukkaan metsäpilliin täytyy suoraa heittoa hakea. Eli ei mikään helpoin väylä todellakaan tämä. Oskarilla siinä näyttäisi midari olevan kädessä. Olisiko metodi? Mene. Ei. Enes nähdä sitä puuta. Se minne toi Oskarin heitto nyt kimpos, toi vasen puoli. Sieltä on helpompi pelata. Tuo oikea on aika synkkää. Synkkää. Tuolta on vielä paari pelillä. Käännä. Käännä hienosti. Tämäkin oli tämmönen ääniohjattava. Joo. Hienosti se kääntää. Todella nätti avaus Laurilta. Sinne 8 metrin tienoolle. Kimpo sieltä just syy. No sekin. Hyvin palautti. Kyllä. Näköjään on näitä ääniohjattuja kiekkoja. Tässä voi ihan salaliiton pistää pystyyn kuule. Kyllä. Sepolta irtos tosiaan vähän aikaisin se kiekko kädestä. Niin kuin huomasitte, niin ääniohjattu kiekko tuli takaisin väylälle. Kyllä. Salaliitolle löytyy teoria. Ääniohjattu kiekko. Nestorinkin avaus tuli niin pitkälle sinne, että sieltä on ihan putti chanssiä. On teknisesti taas. Oi, naissasin sen heiton. Tämä oli teknisesti todella kaunis heitto Sepolta. Ylivakaalla kiekolla. Kiekolla tosi isoon kulmaan ja sitten se lähti suoristelemaan sieltä. Oskari aika syvällä ja sieltä laitti. Puhuttiin teknisesti hienoista ja vaikeista heitoista. Sieltä Oskari laittaa heti oman kortin peliin. Huhhuh. Taisi olla Doombirdimillä. Oskari sieltä heitti. Ja kameramieskin olla varoillaan puun kautta kimpoilee. Se olis varmasti maistunut se putti.
Ai. Mä nyt pientä siinä olisi Sepolle varmasti. Tai nyt olisi ollut tärkeää saada paari edellisen väylän tuplapokin jälkeen. Pikkasen vasuriin. Tässä olisi nyt Laurilla taas chanssi vähän mennä karkuun. Ja just siinä näin. Hän Lauri käyttää. Se olikin yllättävän lähellä. Jätkätkin siinä, Oskari taisi sanoa, että näytti, että se olisi jossain 11 metristä. Oli kyllä todella hyvä avaus Laurilta. Sitten mennäänkin väylälle 12. 132 metriä olisi matkaa ja par 3. Tää näyttää siltä, että tää ei ole aivan tommonen pillisuora tää väylä, vaan tässä on vähän tehdä ehkä jonkunnäköisen tempun. Kerro Mikko, mitä tässä tehdään, että päästään tonne korille. Joo, tää on vähän tommonen melkein jo hevosenkengän muotoinen väylä. Ja Lauri tässä lähteekin näköjään sitä aika optimaalista heittoa heittämään. Just tommoset tiukkaa, korkeeta antsaliidätystä. Antsaliidätystä, tää ei oo mikään helppo väylä missään nimessä. Toi kulma on niin jäätävä. Se pitäisi saada tonne ylös tosiaan korkealle ja sit se sieltä lähtis pikkuhiljaa suoristelee ja ei saisi palauttaakaan liikaa, ettei mene tonne vasemmalle. Siinä Oskarilla tuli tosi hyvin. Joo, tää näyttää ainakin meikäläisen silmään siltä, että tosi ihan todella leveäkään tuo ei väylä ole. Siinä on pelaamiseen aika vähän tilaa. On, ja kun on niin jyrkkä kulma, Seppo siinä F5:llä lähtee hakemaan. Vähän oli piukka, mutta tulee hyvälle paikalle. Joo, se on niin jäätävä toi kulma. Täytyy olla oikea kiekko ja täysin oikea heitto. Tai sitten lopputulossa voi olla tällainen. Vähän nyt Nestoria puhalluttaa siellä. Joo, tästä näyttää tiiltä katsoen ainakin, että tuolla oikealla oli enemmän tuommoista mäntymetsää tai vasemmalla kuusimetsää. Ja täällä on vähän synkempi metsä tällä puolella. Mutta tää ei mennyt onneksi kovin syvälle. Ei mennyt, joo. Näytti pahemmalta, mikä sit lopputulos oli. Ja nyt tulee niin hieno jatkoheitto, että huh heijaa. Tulee vähän pitkäksikin. Pitkäksikin jää pientä paluuputtia sieltä. Hieno. Erittäin hieno lähäri Nestorilta. Seppo pelaa siihen vaan korin lähelle. Paari on kyllä hyvä tästäkin väylästä. Mikä toi oli kommentti sieltä? Se oli putti. Se oli putti, ei ehkä ihan omasta mielestä ideaali, mutta... Joo, ei se onnistuneen, mutta putti se oli. Siinä olisi ollut taas matkaa kyllä. Kyllä olisi ollut putilla. Hieno putti. Putti, mutta vähän jää vajaaksi. Tähänkin väylään on kuitenkin 70% ottanut paarin 3,34 keskiarvolla pelattu tällä kakkoskierroksella. Siihenhän me optimaalisesti pelataan tää homma. Kaikki ottaa paarit. Sitten siirrytään tälle kiinteän layoutin 18 väylälle. Meidän 13 väylä on tämä par 5, 250 metriä. Aika kulmikkaan muotoinen väylä on. Tässä haetaan sijoitusheitoilla melkein. Edetään pikkuhiljaa ja väylä ei ole taas mikään leveä, että vaikka on par 5 ja sanotaanko, että vaan 250 metriä. Mutta tarkkoa heittoa saa tässä olla. Ja sieltä niin kuin Laurin kommentista kuulittekin, Lauri itseltään kysyt, miksi heitit niin kovaa, niin tässä ei juurikaan sitä kovaa heittoa ei tarvi olla, vaan enemmänkin sitä tarkkuutta nyt haetaan. Ui, mikä kikki. Aika hyvä kikki tuli jo sieltä Oskarille.
kuitenkin meni sinne oikealle mehtikköön. Nää pitäisi olla semmosia Sepon väyliä. Seppo heittää kyllä todella tarkasti ja... Siinä hyvä esimerkki siitä. Seppo luulee tällä hyvä. Vähän oli tiukka Nestorin avaus siinä. Ei kuitenkaan mennyt liian syvälle sinne metsään. No sittenhän mä oon. Onks toi hyvä? Tässä on. Siellä katsellaan nyt vähän tää linjaa. Siinä menee oja tossa, että mistä sieltä takaa Oskari pääsee jatkamaan. Hyvin jatkaakin. Ihan keskelle väylää, mikä siinä? Mikä siinä sitten? Ja kyllä tuolta paikasta hyvä. Hyvin pelattu. Lauri on vähän edempänä. Yes. Vitsi, että oli vai. Taisi olla tiukka kulma, mistä joutui heittää. Vähän sinne vasemmalle metsään. Taistelee. Sieltä aika pitkälle tulee. Siitä nähdään. On ihan chanssi seuraavalla pelata korille ja hakea sitä birdiä. Sepollakin aika vaikea ollut nyt tää takaysin alku, niin nyt tarvis ruveta pirkkoa napsimaan. Tässä on vähän tämmönen kuin pieni kivi edessä kyllä tässä kohdassa. Joo, eikä ihan haetaan. Pienikään kivi. Ja vielä kolisee sitten puihin. Joo, aika lailla näkyvyys nolla ton pikku kiven lohkareen takaa. No kyllä hyvin tullut se Oskarin heitto ja hyvin jatkaakin siitä. Jatkaakin sen ihan pelille. Paari on pelattavissa tosta kyllä täysin. Ja Laurikin järkevästi vaan siihen keskelle. Ei lähdetä hakemaan nyt mitään sankarisuorituksia, koska se voi kostautua. Laurilla aika kova kierros nytkin meneillään. Nätisti rollaston tukin yli. Joo. Joo, ja siinä on siinä vielä matkaa, mutta ihan chanssiä. Tää Sepollakin ikävässä kulmassa. Hienosti Seppo saa sen sieltä. Siinä näyttäisi olevan noita sinisiä tikkuja eilen. Siis niinku vertaisin siihen, mitä nyt näytti, että siinä näyttäisi vähän kuivuneen. Ei oo ihan niin paljon vettä enää tuossakaan kohtaa. Joo, siinä on tosiaan digutettu tuossa vasemmalla puolella, missä tuossa Laurin kiekko just meni ohitte, siellä näette tuommoisia tikkuja, niin hienosti Lauri pelaakin siihen korin, aika lailla korin alle, niin siinä on noita tikkuja, siinä on semmoinen vapautusalue, siinä on niin märkää, että jos pelaaja sinne pelaa, niin se pelataan vähän niin kuin OB-säännöllä, mutta siitä ei vaan tule rangaistusheittoa, jos sinne heittää. Mä heitin eilen ihan samalla lailla, että vähän kauempaa, että meni Jukkolle ja se makkiin. Oi. Melkein Seppo sieltä pöhdin metsästää. Se olisi ollut kyllä kova. Kova suoritus. Tässä sitten Laurilla. Chanssi. Anteeksi, Nestorilla oli pari chanssia siinä. Oltiin kyllä vielä pitkällä. Sepon täytyisi naulata tää, niin pysytään paarissa.
Ja naulaahan se. Seppohan naulaa. Kyllä. Siinä oli jonkin verran keskittymistä nähtävissä silmissä. Kyllä Lauri on sellainen pelaaja, silloin kanssa toi keskittyminen, kyllä se osaa hyvin pitää sen koko ajan kasassa. Kasassa sen. Oho. Oi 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 oi. Se meni lujaa läpi. Kyllä kun Oskari puttaa niin kovain, se on just, jos se vähän osuu sivuun. Sitten ollaan pitkällä. Tää jos nyt laittaa, niin sitten boki tulossa, jos nyt menee sisään. Ja meneehän se ja boki sieltä korttiin sitten tulee. Siinä kävi meikäläisen perinteinen kämpi. No niin, kun hän sanoi, siinä perinteinen kämpi. Vai perinteinen? Väylä 14, par 5, 285 metriä. Avaus heitellään tähän tämän lammen etupuolelle. Siitäkin sitten tekemistä riittää. Riittää taas. Tuotiin vähän lisäpituutta edelliseen väylään ja tiukennettiin vielä käppejä. Niin sen takia tämä onkin pelattu. Tämän kierroksen toiseksi vaikeimpana väylänä 5,58 keskiarvolla. Pienet osumat Laurilta sieltä tulee aika lailla siihen optimaaliseen paikkaan. Siinä on hyvä tila. Tila jatkoheitolle. Seppo avaa siinä H1:llä. Onnekas osuma sieltä, ei mennyt sinne metsään. Ja toi on ehkä paras kulma, tossa on niinku monta mahdollisuutta jatkoheitolle, kun sä näet, siinä on suoraan väylä jatkuu siinä edessä. Mutta kun sinne tähtäin, siinä on just toi riski, että menee liikaa sinne metsän puolelle, se tuo sitten haastetta kakkosheittoon. Hän on korkea Nestorillakin, aika lailla Oskarin kanssa samaan paikkaan. Taisi mennä sen vapautusalueen toiselle puolelle. Sieltä voi olla ikävä jatkopaikka. Seppo pelaa juuri niin kuin Seppo pelaa näissä tiukoissa väylissä. Hyvin sanottu. Joo. Tämä on kyllä ihan Sepon väyliä niin sanotusti. Sopii Sepon heittotyyliin. Tai en tiedä, sopiiko Sepon omasta mielestä, ainakin tällei katsojen silmiin näyttää, että on Sepolle helppoa hommaa. Helppo ja kiva. Nyt kolisee kyllä Nestorilla pahasti puihin. Tuolla on niin kuin näette aika tekemätön paikka. No pääsi onneksi ensimmäisellä pois sieltä.
siitä tuu. Lauri on pikkasen pidemmällä. Näyttäisikö, että hakee vaan sijoitusta tohon väylään, kyllä. Alas, alas ja siihen. Eiköhän se jäänyt hyville paikoille. Laurilla on kyllä ihan älytön tää kauden startti ollut. Et tosiaan Talissa viimeisellä kierroksella nousi jahtikortista Väinön kanssa tasatulokseen. Ja sitten pelattiin pari väylää sudareita. Ja nyt Lauri näyttää tähänkin vielä ihan käsittämättömän heiton. Kyllä. Mut joo, sitten pelattiin sudareita pari väylää. Ja sitten Lauri heitto siellä vähän karkas pitkäksi. Ja Väinö avasi siihen korin lähelle. Ja siinä sitten ratkesi. Mutta ihan, ihan älytöntä. Älytöntä kauden starttia Lauri on kyllä järjestänyt ja tähänkin tekaan kierrokseen -8, eikä tää toka kierroskaan nyt ihan penkin alle on mennyt missään nimessä. Kisan kolmas fore. Ja hyvän näköinen oli fore kyllä Sepolta, pakko myöntää. Voi käyttää useamminkin. Niin, ehkä se on semmoinen harva ja valittu paikka, mihin se laitetaan, ettei kulu. Joo. Mitä sitä turhaan kuluttaa? Niin, jos, tai jos on joku vaikka 10, mitä voi käyttää. Mm. Kisassa, niin pitää laskea. Tietä Oskari kyllä, että missä on 15 metriä. Taisi jäädä puttia siihen. Mutta noin Laurin ensimmäisen kierroksen tilastotkin. 70 väylähittiä. 39% ykkösrinkiä, 72% kakkosrinkiä. Scramble on ollut 75%. Sitten päästään tänne. Tää putti on ollut Laurilla kovaa niinku ykköskierroksella. 92% on laittanut ykkösringistä sisään ja kakkosringistäkin 57%. Pisin putti on ollut 18-metrinen. Siinä on aika kovat statsit ykköskierroksella. Kyllä ihan hallussa on ollut, voisi sanoa. Ei tarvi ihmetellä, minkä takia Lauri pitää johtopaikkaa ton ykköskierroksen jälkeen. Nestorille valitettava tuplapoki sieltä. Siellä käytiin vähän metsään tutustumassa. Laurille sen todella hienon lähäriheiton jälkeen ansaittu paari. Ja kattokaa tota Laurin korttia tällä hetkellä. Ja verrataan nyt näihin muihin heittäjiin, vaikka tässä meidän ryhmässä, niin aika kovaa. Siellä on neljä paaria ja yksi pöydi. Se näytti siltä, että se on niinku 30 senttiä sieltä. Mitenkä ykkösrinki on, olenko ymmärtänyt oikein, on 10 metriä? Joo. Ja mitäs tää kakkosrinki? Kakkosrinki on sitten niinku 20. No niin. Eli 10-20. Onko meillä vielä kolmosrinki tässä lajissa olemassa? Sitä on, jossain sitä on näkynyt kolmosrinki, mutta ei näihin statseihin. Se mennään jo niin kauas kuitenkin, että... Mutta ehkä kun laji kehittyy ja sit kun nää äijät alkaa painaa niitäkin sisään isolla prosentilla, niin kai se tuodaan vielä statseihin näkyviin. Väylä 15, par 4. Tohon aukolle, mistä just lennettiin, niin mahdollisimman lähelle sitä yritetään avausta saada. Tässä ei kanssa... Ei avauksella lähetä mitään monsteriheittoa hakemaan, vaan enemmän semmoista sijoitusta. Sijoitusta lähelle sitä aukkoa. Ja sitten kakkosheitolla voidaan pelata sitä oikealta mistä dronekin lensi. Kohti korja tai sitten siellä on vasemmalla semmonen pieni käppi, mihin voi myös tähtäillä. Sepon heitto näyttäisi tulla todella hyvin siinä. Ja nyt ainakin se vasen käppi on siellä hyvin pelattavissa tosta kohtaa. Oliko tää taas tällainen tähtäkuvaajaan tyyppinen? Tää on juuri semmonen tähtäkuvaajaan väylä. Ja nyt Lauri just tulee pitkälle. Pieni osuma lopussa, mutta onneksi ei... Ei osunut mihinkään. Ei se ainakaan. Mä joku käännyt. Onneksi ei pyörähtänyt sinne vasempaan metsään. Toi vasen puoli on synkkää. Sieltä on muutaman pelaajan nähty joutuvan pelaamaan, niin sieltä kyllä on tekemistä. Ja ehkä näemme nytkin valitettavasti, koska Oskarin kiekko sinne kimpoilee. Nestori siinä putsilla taitaa lähteä ja tulee erittäin hyvin. Nyt nähdään se Oskarin paikka. Oskarikin on onneksi sen verran pitkä jätkä, että pääsee venyttää sieltä. Joku chanssi on
yrittää siihen aukon lähelle ja... Kikkoki. Joo, joo. Tuli hyvä. Hyvät stopparit siitä. Vielä on paari mahdollinen. Katsotaan, lähteekö Seppo. Seppo varmaan lähteekin sitä, kuitenkin sitä oikeeta linjaa. Läpi siitä. Eikö pelaa läpi kaiken. Siinä on keskelläkin tommonen pieni toivotaan aukko. Kyllä se sieltä Sepota läpi tuli. Pitkälle putille. Joo, hyvä Antsan laitat. Vähän vaan jarruun. Ei saanut ihan Oskari tosiaan kunnon antsakulmaa siihen. Ei kipannut niin paljon mitä toivoi. Nestorillekaan ei ihan oikee kulma ollut heitossa. Nyt ois Laurilla taas chanssi painaa sinne. Älä viitti. Ei pikkasen liian iso kulma, mutta tulee läpi sieltä. Hienosti. Ja siihenkin vähän puttia jää. Mutta kuitenkin läpi kaikesta. Huhhuh. Pienestä. Kyllä se Oskarinkin pitkät putit on ollut hyvän näköisiä. Eikä ollut monesta sentistä kiinni, ettei olisi koriin jäänyt. Ja sieltä Nestori laittaa. Ihan älyttömän birdin. Näytti vähän siltä, että siinä olisi ollut puuestetta tai muuta siinä välissä, mutta... Joo, ei ollut mikään helpoin putti. Siitä saadaankin kotipizzan slow-mo. Se oli täydellinen putti. Tarkkaa työtä, ei voi muuta kyllä visertää tässä kohtaa. Se oli just tossa about keskikohdalla. Keskikohdassa se oli korkeimmillaan ja sitten se laski pikkuhiljaa sinne kohti korin pohjaa. Onks sä vielä mun? Oli siinä Sepollakin vielä matka eikä helpoin puttiasento ollut sekään. Jää pieni paluuputtikin tähän tehtäväksi. Hyvin sen Seppo sieltä ottaa. Nyt nähdään kohta missä Lauri on. No ei oo siinä. 6 metriä. Ja. Senhän Lauri sieltä naputtelee birdin korttiin, jatkaa karkumatkaansa. Aika kova, tällä hetkellä -12. No niin mä tossa jotain ounastelin, että jos -8 tulisi tältäkin rundilta, niin siihen voidaan vielä päästä. Voidaan ihan hyvinkin. Ja ihan käsittämätön tää takaysi kyllä, 2 birdiä ja 4 paaria. Väylä 16, paar 4, 239 metriä. Tätäkin väylää on hieman lyhennelty viime vuodesta, noin 45 metriä koria on tuotu lähemmäs ja se on piilotettu tänne koivujen sekaan. Avauksen kun painaa semmosen 120-130 metriä, niin on aika hyvät jatkopaikat. Nyt haastaa Lauri todella paljon sitä koivukujaa, mutta läpi tulee kaikista pitkälle. Siitä on aika kämmenellä kyllä sitä päkkäreikin varmaan pääsee koittamaan. Hyvin tulee Nestorinkin avaus siihen aika optimaaliselle paikalle. Taisi siinä heittää D-model US ja siihen Nestorin viereen. Nyt ollaan Oskarin väylillä. Nyt pääsee jo vähän siivuttamaan pitkää heittoa. Oi joo, jos on keskellä väylää, niin on ollut ihan hyvä. Ja siinä kuultiin myös
kommentitkin tästä. Se olisi todennäköisesti mennyt vähän pidemmälle, jos olisi keskellä väylää. Olisi mennyt ihan älyttömän pitkälle. Väylää osunut, mutta... Pelis. aika lähellä. Siinä on jo auttia haastettu kyllä. Siis ammattilainen pelaa juuri tälleen niin kuin sentin päähän autista. Joo. Mutta ei tää, niin kuin näette, niin ei ole helppo katella sinne taivaalle, että mistähän... Tää olla Cloudbreaker 1 Oskarilla siellä kädessään, sinne pistetään pilviä halkomaan. Tääkin olisi 5 vuotta sitten ollut helpompi, kun koivut olisi ollut puolet lyhyempiä. Kyllä, nyt ei ole ihan niin helppoa. Onneksi Oskarille tosiaan sitä lapaa riittää, katsotaas. Vähän sinne toisen puolen koivuille. Mutta sieltä on nyt päästy pois ainakin siitä metsästä. Matalaksi jäi Sebon heitto. Siitä on vielä noin 40 metriä ainakin korille. Jää matalaksi Nestorinkin heitto. On pieni alamäki tossa lähtee tuosta koivun kohdalta, niin kun näkyy mikä oli siinä keskellä väylää. Hyvän näköisesti kyllä. Nyt tulee Oskarille, jos siitä laittaa, niin aika taistelupaari. Taistelun voitto tältä väylältä. Oskarilla on semmonen titteli hallussa, että Oskari on ollut nuorin SM-voittaja Suomessa. Ollut 16-vuotias vuonna 2019, kun voitti SM:t. Joo. Siinä on... ei siinä iällä ole pilattu siinä kohtaa, mutta on junnut. Nyt tietysti on aina junnuja, että sieltä niitä tähtiä nousee sitten taivaalle. Kyllä, kun nuorena se pitää paikka nuorena aloittaa, niin vanhana taitaa. Näin ne taitaa sanoa. Osuu tähän. Ja siellä on Oskarilla myös 2018 Junnu SM-voittoa, 2019 pari SM-voittoa Anttila Niklaksen kanssa. Nyt tästä hän kirjaa itselleen väylävoiton, taisteluvoiton tältä väylältä. Ihan saa olla tyytyväinen tohon paariin sen avauksen jälkeen. Joo, siinä oli vähän työtä tehtävänä kyllä. Laurillekin sieltä paaria. Aika tasasta on Laurin peli kyllä. On. Ja se on täällä sentterillä se kyllä riittää, että jos tuota paariakin pystyt pelaamaan ja sitten ottaa sen pirkon sieltä täältä, niin tulos puhuu sen jälkeen puolestaan kyllä. Ja paarit siitä kaikille kohti toisiksi viimeistä väylää tällä kakkoskierroksella. Väylä 17, par 4, 192 metriä. Tiukkaa koivukuja olisi aluksi taas luvassa ja tohon avoimelle täytys päästä. Ja siitäkin sitten lähestytään koriin, mikä sijaitsee täällä ikävän kummun päällä, joka tarjoilee välillä valitettavia puttiralleja. Toivottavasti sitä ei nähdä nyt. Tää alun koivukuja on sellainen, että siinä jos tähän alkupäähän jäät, niin kyllä on paariin tekemistä. On se perinteinen. Perinteinen. Aina tossa. Laurin kuva aina samassa paikassa. Sitten se on onneksi niin pitkällä, että siitä kyllä pääsee avoimelle heittelemään. Pöydin saa aika lailla unohtaa kyllä. Hieno heitto Nestorilta. Tulee hyville paikoille. Tällä välillä on kyllä kaponen tuo startti. Joo, se on leveimmiltään 3-4 metriä. Ei missään nimessä ole helpoin tää avaus. Ja tää onkin pelattu tokalla kierroksena vaikeimpana väylänä 4,71 keskiarvolla. Ai, ikävät kikit Sepolta sinne. Saas nähdä, mitä Seppo sieltä keksii.
Sieltä tuli kans Oskarilta aika lailla täydellinen avaus tää. Tässä se nyt parhaiten nähdään, että ei oo kyllä helppo paikka. Onneksi Seppo pääsee sieltä vaan sen yhden heiton turvin pois. Ja myöskin Lauri. Lauri suoriutuu samoin. Siinä on ne kolme haapaa keskellä, mihin nyt Nestorinkin heitto osuu ja menee kyllä pitkälle sinne vasemmalle. Sieltä saattaa olla ihan, jos joku aukko löytyy, niin on vielä ihan paari pelattavissa. Huhhuh, siinä on Sepolla taas. Tosi hieno. Jäi siihen jonkin 15 metriä. Aika jännä putti siihen jää. Että uskaltaako lähteä runaa vai tyytyykö pelaamaan sitten vaan bokia kuitenkin. Pitkälle tulee Oskarinkin ja taistella kaiken läpi. Voi olla jopa 10 ringissä. Näyttääkö pahasti siltä, että Lauri ottaa ensimmäisen bokin tähän takaisin? Älä nyt tollasia puhu. En puhu, nyt nähdään. Tää se ratkaisee. Kyllä. Ainakin boki sieltä tulee. No. Mutta jos sä otat sen 17 väylällä vasta, vasta niinku täällä, tai niinku takaisin pelaat muuten puhtaasti. Se on kyllä jo ihan käsittämätön suoritus. Joo, ja niin kuin veikkailin, niin se ottaa järkevän leijappaa ja pelaa vaan varmasti pokin siitä korttiin. Oli kyllä nätti. Lauri iskee sieltä pitkä putin kuitenkin. Taas. Ai. Nyt tuli Oskarilla taas se ikävä missi ja ollaan pitkällä. Sieltä samoilta huudelta, mistä Lauri äsken laittoi sisään. Nyt Oskari pelasi järkevästi. Et oli kuitenkin semmonen kulma, että tyytyy ottamaan vaan sen bokin tästä, että ei lähde rimpuilemaan. Siinä meni, oli, birdie oli chanssi. Just näin oli sanoa, että se meni birdistä bogiin. Joo. Kolmos vitonen sieltä sitten korttiin. Ja Seppo siitä kanssa bogi. Tää on tosiaan otettu 6 birdia, 28 paaria, 30 bogia, 9 tuplapokia, 3 triplapokia ja 1 vielä siitä enemmän. Tää on se väylä tarjonnut kaiken näköistä. Sitten meillä olisi vielä väylä 18, 107 metriä, par 3. Ne kutsuu tätä sukellusveneeksi. Mistä niin, mahtaa nimi tulla? Mistähän voisi nimi tulla? Sitä voi kaikki pohtia. Voi laittaa sen Googleen, kirjoittaa sukellusvene ja katsoa miltä ne näyttää. Kännykän tuohon viereen ihmetellä. Tässä yritetään, jos tuohon kummun ekalle tasolle pääset, niin siitä on aika hyvät putti-chanssit. Birdiä pelailla. Nyt aika tuulettomalta näyttää. Vähän siellä lehdet heiluu, niin pieni humina käy, mutta ei mitään isoa tuulta tunnu olevan. Lauri siinä toivat tippu alas tarpeeksi. No, siihen sukellusveneen alareunaa kanne lentelee. Ja Seppo näyttää, näin helpostikin tän voi pelata. Seppo todella pelaa hieno. Niin kuin Seppo pelaa. Tämä aikaisemmin käytetty lause, kyllä. Seppo pelaa niin kuin Seppo pelaa. Veikö voiman kokonaan pois? Taisi viedä sen verran, ettei ihan jaksa tulla sinne kummulle. Oskarinkaan heitto. Nää varmaan
aika monelta tää, että pelaa siihen vaan mahdollisimman lähelle korjaa ja tyytyy paariin kuitenkin. Ei kyllä, Nestori runaa sieltä. Hei, ja ei voi kauheasti tyylikkäämmin lopettaa. Terve. Saataisiko hidastus? Oli kyllä sen näköistä toimintaa taas. Toivottavasti saadaan. Sieltähän se tulee. Oli niin komia slice, että kotipizzan slow-mo ja ei sitä voi kauheasti tyylikkäämmin. Ekaa kertaa täällä ainakin meidän videokortissa ja tyylikäs lopetus. Joo, sanattomaksi vetää. Aivan mahtava. Vaikka kierros oli vähän haasteellinen, niin tohon on kyllä täydellinen lopettaa. Lauri ottaa järkevästi siihen vaan lähärin korin alle ja pelaa sen paarin. Seppo loisi tästä nyt birdie chanssiä pelata -4 yhteistulokseen ja Seppo sen sieltä ottaakin. Sieltä se pörrä sitten tuli. Joo. Ja even kierros eli paariin tää kierros. Pysytään siinä -4. Paarikin on täällä sentterissä kyllä hyvä tulos. Laurillekin sieltä paaria korttiin. Ja -3 taisi olla Laurin sitten tää kierros kyllä, vain oli pitkä matikka laskea tosta, että edellinen kierros -8. Kyllä, se on nyt -11, niin kyllä se vaatii vähän laskutoimitusta. Joo, sitten silmiä kiinni, ketä ei halua nähdä kokonaistuloksia. Tässä nähdään nyt ensin tää meidän kortti. Tosiaan Lauri jatkaa siellä kovaa menoa ja meininkiä, -11 tällä hetkellä. Ja pitää tiukasti kärkeä kiinni, ja Väinö Mäkelä ja Joonas Aalto on noussut siihen -6. Ja Niklas Anttilakin -5. On siinä Laurilla aika kova karkumatka tolle finaalirundille. Joo, tossa saa melko turvallisin mielin ehkä lähteä, mutta ei kuitenkaan liian turvallisesti kannata lähteä pelailemaan. Täällä voi tapahtua sentterissä mitä vaan, mutta ihan uskomaton 2 bogia ainoastaan Laurille tälläkin kierroksella. Kyllä tekee mielenkiintoiseksi ton finaalin, että mitä se voikaan tarjoilla. Joo, kyllä varmasti saadaan taas ihan koko raha edestä fripa jännäriä meidän finaalikierrokselle. Just ja juurikin näin. Ei mitään, laita kanava tilaukseen ja tykkää tästä videosta ja huomenna sitten nähdään se jännittävä finaalikierros.